Sokeaksiko minua luulet? Torniin ei tänä yönä mene kukaan! Au! Riesu! Nyt saat kyllä kyytiä! Tästä voi olla apua, jos minun on kiinnitettävä voron huomio toisaalle. Ronin veljen Charlin apurit tulivat hakemaan Norbertin ja veivät sen Charlin luokse Romaniaan. Norriska! Olisin vaikka voinut vannoa, että kuulin tätä askelia, mutta... Tule söpöläinen, mennään katsomaan kirjastosta. Nyt kuulin varmasti jotakin. Nopeasti, Norriska! Vahdi sinä täällä ylhäällä. Minun ohitseni ette pääse senkin saastaiset pikku viemärin rotat! Kumoitus! Tunkeutuja! Thank you.